Elokuu oli todellinen superkuukausi. Ohjelmisto oli runsaimmillaan ja Suomen kesä helli kaupunkilaisia ja matkailijoita. Turun linnanpiha tarjosi huikeat puitteet Amazoniprinsessa Alvildasta kertovalle oopperalle. Turkuun, Metropoli della Finlandiaan jo keskiajalla sijoitettu tarina nähtiin ensimmäistä kertaa oikealla tapahtumapaikallaan. Tarinassa riitti rakkautta, torjuttuja tunteita ja intohimoista kaipuuta. Kulttuuripääkaupunkivuoden erikoisuus oli viedä kulttuuri uusiin paikkoihin. Samppalinnan maauimalassa järjestetty Hyvän olon alkumerifestivaali yhdisti musiikin veteen koettavaksi kaikilla aisteilla. Tämä oli ihan mahtavaa. Aika poikkeuksellinen juttu tämmöinen koko tämä ympäristö ja sää ja tämä koko idea on niin makea, että mä oon nauttinut täällä ihan niin kuin tämmöisenä katsojana ja kuulijana myös. Sirkus oli suuressa roolissa kulttuuripääkaupungin ohjelmassa. Turku kun on tunnettu korkeatasoisen sirkuskoulutuksen kaupunkina. Victor Kaiser! Suuren eurooppalaisen sirkusfestivaalin avajaisissa oltiin taas Aurajoella, tällä kertaa huimaavalla vaijerikävelyllä. Mä halusin semmoisen voiman, että mä osaisin lentää. Se olisi aika siistiä. Siksi, koska kaikki, mikä lentää aika kovaa, niin kuin linnut ja muut, niin itsekin olisi aika päässyt paikasta toiseen hyvin nopeasti. Alamäki ajoittoivat mäki- ja rinneautot Turun keskustaan. Taidemuseon mäessä nähtiinkin monenlaisia virityksiä. Autojen valmistamisessa kannustettiin kierrätysmateriaalien käyttöön ja liputettiin ilmastonmuutosta vastaan. Turun linna toimi jälleen areenana ainutlaatuisille konserteille. Elokuun lämpimässä yössä arvovieraat ja muu monituhatpäinen yleisö nautti maailmankuulun sopraanon loisteliaasta konsertista. Karita Mattila hurmasi kotikaupunkinsa täysin. Rakas yleisö, lämpimästi tervetuloa tähän meidän kolmanteen viimeiseen konserttiin. Ihana nähdä teidät täällä näin runsaslukuisina. Turun seitsemällä kukkulalla oli vuoden aikana monenlaista ohjelmaa. Vartiovuorenmäellä nautittiin ihmeellisistä ranskalaisista taidelyhdyistä, musiikista ja sirkuksesta tunnelmallisella lyhtypiknikillä. Maaginen tunnelma jatkui taiteiden yön huipentaneella esityksellä, jonka huilukonsertin aaltoilua pitkin Aurajoen rantoja seurasi tuhansia ihmisiä. Elokuun huipensivat Turkuun kulttuuripääkaupunkivuoden kunniaksi purjehtineet suuret purjelaivat. Laivat saapuivat Liettuan Klaipedasta ja jatkoivat matkansa Puolan Gdyniaan. Kesän huippuviikonloppu oli vuoden suurin yleisötapahtuma. Se houkutti kaupunkiin 350 000 ihmistä. Viimeinen viikonloppu elokuussa oli aivan uskomaton. Ihmisiä oli niin valtavasti ja siinä lauantaina vielä oli
trooppisen tai ainakin subtrooppisen lämmintä Turussa ja ihmiset olivat erinomaisen iloisella päällä ja oli paljon paljon tapahtumia. Se oli hieno viikonloppu. Kesän lopussa saaristossa on perinteisesti sytytetty tulet ja hyvästelty mennyt kesä. Huippuviikon lopun lauantaina tuli sytytettiin Aurajoella ja haastettiin samalla kaikki Itämeren rannoilla asuvat ihmiset antamaan lupauksensa Itämeren hyväksi. Elämän peruselementit, vesi, tuli, ilma ja maa olivat pääroolissa Aurajoen päällä ja yllä koetussa ainutlaatuisessa sirkusesityksessä. Esiintymislava kohosi 11 metrin korkeuteen ja taiteilijat loivat tunnelman köysillä renkailla ja kultaisilla kankailla. Luvun Turusta noita vainoista kertova suuri ruotsinkielinen kansanooppera yhdisti yli 100 tekijää ja esiintyjää. Keskeisessä roolissa olivat turkulaiskuorot, joiden aloitteesta tilausteos syntyi. Esityspaikkana oli taas Linnan piha. Ajankohtaiseen pakolaisuuden, sananvapauden ja vallan teemoihin kietoutuva taistelu loi elokuvamaisen tunnelman Paavo Nurmen stadionille. Suurteos tehtiin turkulaisten vapaaehtoisten ja Suomen huipputekijöiden voimin. Maailmankuulun haitaritaiteilija Kimmo Pohjosen musiikki sitoi yhteen teatterin, tanssin ja efektit, kamppailun ihmisyydestä. Ensi-illan jälkeiset tunnelmat olivat käsin kosketeltavat. No, stadilla tuntui aika pieneltä, mutta tällä hetkellä hyvältä. Kyllä, kerta kaikkiaan on hirveän hyvä fiilinki, että viimeinkin on saatu päätökseen. Tätä on kehitetty pitkään, harjoiteltu lyhyesti ja esitetty täysillä. Ihanaa, kun Sonia Natassa on tässä mukana, koska tästä niistähän sitä juttu lähti. Tämä oli aivan mahtavaa. Näynkö mä? Näyn, mutta aivan mahtavaa. Kiitos.